Mennään jo, Ville. Elisenvaaren juna odottaa. Sinä vietään. Tarukki! Niin jos meidän likkoo kurmoota, niin saat kyllä sellaiset kirroukset päälle, että tiedä uskallatko enää pitäiskään. Me lähdetään nyt! Amerikkaan, Amerikkaan, Suomen miehet innoissa. Amerikkaan, Amerikkaan, joukolla kultaa kaivamaan. Amerikkaan, Amerikkaan, lähtö ruutia oli kuka tahtoiskaan. Näin kotikuilla peltoja potkimaan, siipä joukolla Amerikkaan. Hei Juho, päästä irti! Kuuntele nyt, kuuntele! Se murhas Melinda! Se on murhaaja! Aaron heittää mut ulos täältä, jos näkee sun lyövän naista! Se tappoi sen! Tänä iltana Starafiirin-sirkuksessa esiintyvät muun muassa aivan mahtavat, katso se, ihastuttavat Urpit ja Kissat. Korkealla kunnan alla hommat kuminoi, hirvet paukkaa puuta alkaa polta saastoi. Jätkät siellä päässä hiellä leivän saada voi, mut muilla ei saa unelmoi. Hei hoi, sä jätkän oma kulta,